Moi. Tiedättekö täällä eduskunnassa on kaiken maailman tiloja, mistä mä en ole edes ollut tietoinen. Tämä on tämmöinen jumppa- ja kuntoiluvälineiden paikka. Ja nyt tämän Vornaskeissin myötä on tullut tietoon, että eduskunnassa on semmoinen joku kaappi, missä voi säilyttää aseitaan. Mä en ole tiennyt siitä yhtään mitään, vaikka mä oon ollut täällä näin monta vuotta. Mä oon aina pitänyt mun aseet tuolla mun työhuoneessa. Kello on nyt noin kello 13 perjantaina ja tämän Gaasan sodan ajan Hamasia ja palestinlaisia tukevat mielosoittajat ovat huutaneet muun muassa eduskunnan lehterillä tulitauko nyt. Tiettekö, että tämä vaatimus on ajankohtaisempi ilmeisesti kuin koskaan, sillä lehtitietojen mukaan Hamas parhaillaan miettii, vastaustaan välittäjien tulitaukoehdotukseen, jonka mukaan tulisi noin kuukauden tulitauko. Siihen liittyisi panttivankien vapauttaminen ja myös Israelin vankiloissa olevien eräiden terroristien aika monenkin vapauttaminen. Hamas ei tiedä näköjään vielä, hyväksyäkö tämä. Jos Hamas miettisi Kaasan sivilien kärsimyksiä, se tietysti hyväksyisi tulitauon, joka vahvistaisi humanitaarisen avun perillepääsyä ja lopettaisi tässä ja nyt tappamisen. Hamas ei välitä Kaasan sivileistä. Jos se välittäisi, se ei olisi alun perinkään lokakuussa hyökännyt Israelin ö, kimppuun huikea, siis kovalla, valtavalla terrori yli tuhat kuollutta. Jos se olisi välittänyt Kaasan sivileistä, se ei olisi tehnyt sitä koska totta kai Hamas tiesi, kun mekin tiesimme, että Israel vastaa tuohon iskuun ja vastaa kovaa ja liiankin kovaa. Se, että arvostelen Hamasia, joka aloitti tämän sodan, ei tietystikään tarkoita sitä, että hyväksyisin kaiken sen, mitä Israel tällä hetkellä Gaasassa tekee. Kansainvälistä kysymyksistä vielä. Ei unohdeta Ukrainaa. Kuinka paljon siviilien ja sotilaiden verta on vuotanut sen takia, että USA ja Eurooppa on viivytellyt aseavun lisäämisessä. Toivottavasti nyt tilanne siellä vakaantuu. Täällä kotimaassa ja eduskunnassa viime yönä yhteen mennessä saatiin vihdoin ensimmäinen käsittely tästä poliittisten lakkojen rajoittamista koskevasta hallituksen esityksestä käsiteltyä. Tänään perjantaamuna Ylen jälkiviisaissa Professori Janne Saarikivi ihmetteli, että miten tässä näin kävi, että SAK lakkoilee tai lakkoili, mutta niin vaan hallitus ja eduskunta päättävät näistä hallituksen aikomista työmarkkinauudistuksista. Kuule Janne, sitä kutsutaan demokratiaksi. Sitten vapusta. Vappu tuli ja vappu meni ja vappupuheet olivat sitä samaa, mitä saattoi odottaakin. Eli oppostio moitti hallituksen politiikkaa, AY-liike moitti hallituksen politiikkaa ja tietysti arvosteli tehtyjä säästöjä, joka on täysin ymmärrettävää. Mutta, mutta, mutta. Tarjosiko oppostio yhtään vaihtoehtoa, semmoista kokonaisvaltaista vaihtoehtoa, sille noin 9 miljardin euron julkisen talouden vahvistamiselle, sopeuttamiselle, mitä hallitus nyt joutuu tekemään. Tarjosiko? Mä saan vastauttaa kansalaisilta palautetta, jossa sanotaan, että kyllä oppostio, kansalaisjärjestöt, asiantuntijat, kaikki ovat esittäneet vaihtoehdon tälle hallituksen väärälle politiikalle. No mä en ole huomannut. Niin nyt kaikille BenTVn katsojille tämmöinen haaste. Jos löydätte jostakin oppostion tarjoaman suunnilleen 9 miljardin euron vaihtoehdon hallituksen sopeutustoimille, niin laittakaa mulle tulemaan sähköpostilla ben.zyskovic.eduskunta.fi ja Zyskovic kirjoittaa ihan niin kuin laustaa. Sitten mä palaan yhteen vanhaan, mutta kyllä itse asiassa tärkeän aiheeseen, eli siihen, miten kännyköiden esilläolo oppitunneilla, silloinkin kun ne eivät liity mitenkään opetukseen, niin miten se haittaa lasten koulunkäyntiä. Nimittäin Helsingin Sanomat 28.4. vajaa viikko sitten kirjoitti näin, sitaatti, tutkimus. Yläköylun Anteeksi, yläkoulun kännykkäkielto paransi tyttöjen mielenterveyttä ja arvosanoja. Norjassa tehty tutkimus osoitti, että eniten hyötyvät vähävaraisten perheiden tytöt. Meillä on vaikka kuinka paljon asiantuntijoiden, opettajien, oppilaiden, vanhempien, kaikkien näkemyksiä siitä, että tunneilla. Kännyköiden ei pitäisi voida olla esillä, ne pitäisi etukäteen laittaa johonkin kännykkäparkkiin ja koulujen pitäisi saada itse päättää siitä, ovatko ne välitunnillakaan käytössä. No niinpä me laitettiin hallitusohjelmaan sellainen kohta, että vahvistaan koulujen mahdollista päättää näistä asioista. Ei kuulu, ei näy. Syksyksyks on luvattu. Miksi tämä asia kestää? No minäpä kerron. Nimittäin. Tähän liittyy tällaiset perustuslailliset ongelmat. Tässä on Ylen sivulta elokuusta juttu, jos sanotaan, koululaisten puhelimen käyttöä ei noin vai voi rajoittaa, vaikka valtaosa haluaisi niin tehdä. Ja tässä Ylen jutussa opetus- ja kulttuuriministeriön hallitusneuvos Mariana Larpa toteaa muun muassa seuraavaa. Sitaatti. Oppilaan puhelin kuuluu lapsen omistusoikeuden piiriin. Siihen liittyy myös sananvapauden ja yksityiselämän suojan yksityiskohtia. Rajoittamisessa joudutaan tekemään eri oikeuksien välistä punninta. Ja seuraava sitaatti. Sääntelyn täytyy olla hyvin täsmällistä, tarkkarajaista, välttämätöntä ja suhteellista. Lapsen perusoikeuksia voidaan rajoittaa vain, jos ei löydy vähemmin puuttuvaa keinoa. Larpa muistuttaa. Anna mun kaikki kestää. Siis siitä että kielletään tunneilla kännykällä räplääminen tai välitunneilla, että koulut sai sitten päättää. Niin siitä on tehty iso perustuslaillinen ongelma. Saadaanko puuttua omistusoikeus, sananvapaus, yksityissuoja? Mä sanon, kun tämä hallituksen esitys vihdoin tulee, niin on aina kansainvälinen vertailu. Niin haluanpa nähdä kansainvälisen vertailun, että miten Kanadassa, Ruotsissa, Ranskassa, kaikkialla missä tämä on pystytty helposti hoitamaan, niin miten siellä nämä perustuslain perusoikeussäännökset ovat aiheuttaneet ongelmia näiden asioiden käsittelemisessä ja säätämisessä. Olen täysin varma, että eivät ole aiheuttaneet. Meillä Suomessa, kun on tämä ylikirja tapa tulkita, niin ongelmia riittää. Moikka!